Ei vihaajissa ole mitään uutta. Heitä on ollut aina. Tarkoitan, että vihakohteena ovat ihmiset aina alhaisimmista arvomaailmoista parhaimpiin ihmisiin. Aina Noasta Abrahamiin, Moosekseen, Jeesukseen ja Muhammediin. Jopa heitä kutsuttiin hulluiksi ja harhamielisiksi. Heitä kutsuttiin taikureiksi ja ennustajiksi. Myös heillä oli vihaajia. Tähänkin päivään asti heitä pilkataan. Kirjoja kirjoitetaan. Elokuvia tuotetaan. Joka kuvittelee olevansa vapaa ihmisten kritiikistä, hän on se järjetön. Ihmisiä on pilkattu ja sorrettu heidän uskomuksien ja arvojen takia. Jopa itse maailman Herra on vääryydellä kritisoitu. Jos hänellä itsellään ja hänen lähettiläillään on vihaajia, niin totta kai hänen uskonnollaan myös vihaajia. Mutta miksi? Miksi islamia kritisoidaan niin paljon? Siis oikeasti. Miksi? Onko se siksi, että me sanomme la ilaha illallah? Eli ei ole muuta palvomisen arvoista kuin maailmojen ja taivaiden luoja. Onko se sen takia, miltä me näytämme? Vaikka uskontomme opettaa, että ihonväri, Hiukset. Ja ulkonäkö ei tee kenestäkään parempaa. onko se siksi, että olemme kaikki samasta maasta? Mä tuun Kambodžasta ja osittain Vietnamista. Hei, mä oon Suomesta. Minä olen Romaniasta. Minä olen Kolumbiasta. Mä oon puoliksi marokkolainen ja puoliksi suomalainen. Mä taas Sudanista. Mä tuun Bangladeshista. Ja minä olen Afganistanista. Onko se siksi, että meitä on niin paljon? Muslimeja on joka puolella, kuka tahansa voi olla muslimi. Onko se sen takia, miten pukeudumme? Onko se partani takia? Vai onko se minun partani takia? Lähestulkoon jokaisella suurmiehellä oli parta. Katsokaa vaikka Mikael Agricolaa tai Aleksis Kiveä. Vai onko se musliminaisten käyttämän huivin takia? Eikö neitsyt Marjalla, Jeesuksen äidillä, ollut huivia? Onko se siksi, miten kohtelemme naisia? Vaikkakin profeetta Muhammed, rauha olkoon hänen yllään, sanoi, että parhaimmat teistä ovat ne, jotka ovat parhaimpia vaimoilleen. Ehkä se on siksi, että profeetta Muhammed, rauha ja siunaukset olkoon hänen yllään, oli... Historiamme vaikuttavin mies. Onko se siksi, että näyttää siltä, että yritämme käyttää kaikkia ihmisiä? Jos sinä uskoisit, että sinulla on maailman paras lahja, etkö tahtoisi jakaa sitä kaikkien kanssa? Mutta siltikin. En pystyisi käännyttämään ketään, vaikka yrittäisin. Viime kädessä minulla ei ole valtaa käännyttää ketään. Jumalalla on kaikki valta. Vain hän voi johdattaa. Tämän takia Jumala sanoo Koranissa, la ikraha fid din, uskonnossa ei ole pakkoa. Onko se kielemme takia? Useimmat meistä eivät puhu arabia ollenkaan. Puhun suomea. Siis onhan tää suomea, eiks niin? Vai onko se sen takia, että järkytymme, kun meille tapahtuu pahoja asioita? Olkoon se kotona tai maailmalla. Vain koska joku on kaukana ulkomailla, ei tarkoita, etteivät he olisi perhettämme. Jos me ei yritetä ratkaista heidän ongelmia, niin kuka sitten? Eikö juuri tämä tee meistä ihmisiä? Onko se siksi, että me suostu vaikenemaan vääryyksien tapahtuessa? Katsos, islamissa on erittäin selvä kanta vääryyteen ja epäoikeudenmukaisuuteen. Kun kohtaat epäoikeudenmukaisuutta, yritä poistaa se teoillasi. Jos et pysty, niin sanoillasi. Ja jos et vielä tähänkään pysty, niin sydämessäsi. Kuka ikinä sitä vääryyttä tekeekään. Tätä islam opettaa. Islam opettaa meitä myös olemaan hyviä naapureillemme. Ruokkimaan köyhiä. Huolehtimaan ympäristöstä ja luonnosta. Ja kohtelemaan vanhempia suurimmalla rakkaudella ja kunnioituksella. Onko se siksi, että rakastamme profeetta Muhammadia, rauha hänelle, vähän liikaa? Ehkä siksi, että meitä opetetaan rakastamaan häntä enemmän kuin itseämme. Enemmän kuin ketään tai mitään muuta. Eikö susta tuntuisi pahalta, jos joku pilkkaa sun äitiä tai perhettä? Olen lukenut hänestä useista eri lähteistä ja mitä muuta voin sanoa kuin että rakastan häntä. Mitä enemmän kuulet hänestä, sitä enemmän rakastat häntä. Hän todella oli armo tälle maailmalle. Hetkinen.
Olisiko se siksi, miten jotkut meistä käyttäytyvät ja tekevät asioita islamin nimissä, vaikka ne menevät vastaan islamin oppeja? Kyllä, ehkä se on meidän syytä. Islam ei tullut täydelliselle ihmiselle. Islam tuli täydellistämään ihmiset. Katsos, islam on täydellinen. Käyttöjärjestelmä ei ole sama kuin käyttäjä. Profeetta Muhammed, rauha hänelle, oli täydellinen, mutta me muut muslimit, me ei olla. Autoa ei voi syyttää huonosta kuskista. Kutsun sinut hänen tielleen. Jeesuksen, Mooseksen, Abrahamin, Noan, Salomonin, Daavidin. Iisakin, ja Muhammedin tielle. Rauha olkoon heidän kaikkien yllään. Jumalan kaikkivaltiaan tielle. oikeudenmukaisuuden tielle. Ja rauhan. tutki, mitä islam todellisuudessa on. Aidoista lähteistä. Äläkä seuraa mediaa sokeasti. Juttele muslimin kanssa. Vähemmän aikaa vihaamiselle ja enemmän oppimiselle. Aloita tänään. Lue ja tutki avoimin mielin. Vilpittömästi. Kiitos. مولاي صل وسلم دائما